Oikein hyvää huomenta, ihmiset. Mulla on nyt täällä niin sanotusti lattiat pesty, mutta vedellä. Kun mä tulin tuolta kuppilasta aamuyöstä joskus 3 aikaa, niin mulla oli täällä odottamassa semmonen mukava yllätys, että kun mä tulin tästä ovesta, niin astuin märkään mattoon ja olin hyvin ihmeessä, että mitähän helvettiä. Ja vettä oli sitten myöskin täällä, sit mun täällä makuuhuoneessa. Oli niinku tää kokonaan tästä. Tää ei nyt ihan lainehtinut, mutta itse asiassa se mikä lainehti, niin lainehti tää eteisen lattia. Ja mulla on tossa noin niinku noita laitteita ja jopa johtoa ja näin poispäin. Niille ei onneksi sattunut mitään, nämä kaikki toimii. Ja kaikkea. Kuivasin kaiken tietenkin tässä näin. Mutta tosiaan niin, mulla on nyt 3 mattoa litimärkänä, itse asiassa 4 mattoa litimärkänä. Mä saisin niitä kaikkia kuivumaan kerralla. Niin tosiaan, mä olen kokeillut nyt tätä seinää tässä näin. Ja tämä tuntuu kosteelta. Ja se tuntuu tonne niinku ylöspäin. Ikään kuin se olisi tullut, mutta ei sitten ole täältä alhaalta, missä se vesi taas sitten oli, niin ei ole yhtään märkä. Et se on saattanut jotenkin tuolta sisälle mennä ja tuolla, mutta tässä kuitenkin niinku sähkö toimii. Pitäisikö mun käydä tuolla yläkerrassa ihan kysymässä, että onko siellä kaikki ok. Mutta tosiaan niin. Mä olen nyt itse saanut tän niinku kuivattua kaikki nämä paikat täällä. Mulla oli, itse asiassa oli märkä tuolta asti, tuolta takalta. Ja niinku kaikki, mä oon vähän vieläkin hämilläni ja vähän hädissänikin. Mutta se on sanottu, että minusta se ei ole johtunut, että minä en ole ollut. Täällä on esimerkiksi niinku tää WC, niin tää on kuiva, täällä on kaikki kuivaa. Seinät kaikki, täällä ei ole niinku mitään. Eikä ole sitten astianpesukonekaan vuotanut, että täällä on kuivaa kaikki matot ja sen sellaiset. Eikä se ollut itse asiassa tälle puolelle se ei ollut niinku tullut ollenkaan se vesi, että se oli niinku tässä. Ja sitten se oli niinku tästä mennyt tänne makuuhuoneen puolelle. Olohuoneen puolelle se ei ollut mennyt ollenkaan. Ja nyt on niinku tosiaan niinku se, että se saattaa olla yläkerrasta ja se on tämä seinä oven nurkalla. Mehän on ihan tietenkään varma, että onko se nyt sitten, että onko tämä vaan tällainen tahme, tämä maali, mikä tässä on, että se tuntuu niinku vähän tällaiselta, mutta en tiedä. Pitäisikö mun käydä yläkerrassa ihan kysymässä siellä, että jos heillä olisi joku astianpesukone nimenomaan justi joku olisi levinnyt ja se on sitten heittänyt vedet tänne ja sit se on niinku tiputtanut. Mulla on, siis tää ihan oikeasti lainehti, mulla on tuolla noin niinku, tossa on toi makuuhuoneen matto, se oli märkä toiselta puolelta, oikeastaan puolet täysin märkänä ja sitten nää. Mitä mulla nyt on tässä ollut tuossa eteisen matto, ihan täysin litimärkä. Ja nyt tää on vähän tämmönen tahme, tää lattiakin, kun ei sitä nyt ole millään pesuaineella, että se pitää tietenkin pestä kaikki täällä nyt. Perkele, kauhea homma. Mut tosiaan, niin tämmönen mukava yllätys hauskan illan päätteeksi, kun pääsin sinne kuppilaan vähän lauleskelemaan ja niin päin pois. Katsokaa video alhaalta, siellä lauletaan moottorit ja on kuumaan karaokeessa kuppilassa. Hyvä meininki 5/5. Mut nyt tämä on sitten lopputulos. Älä lähde kotoa pois, on opetus. Mitä tahansa voi sattua. Tää on tosiaan nyt tämmönen lattia niinku. Mä yritin haistella sitä, että se ei, niinku, se ei haise se vesi millekään, että se on niinku periaatteessa puhdasta. Se saattaa olla tosiaan, että jos olisi tuolla yläkerrassa sitten astianpesukone levähtänyt.
kosahtanut ja olisi heittänyt vedet sitten heidän tonne eteiseen ja sitten tuolta niin kun se on lähtenyt, menee ton seinän sisällä se vesi ja sitten se on tullut tuolta. Täällä meinaa oli nämä kaikki mitä nämä nyt on, listat, niin oli märkiä. Ja mulla oli niinku, mullahan meni kengät ja kaikki sitten litimäräksi. Ja, et tuolla oli ihan märkää ja kaapin tuolla alla ja tuolla oli märkää. Sitä vettä oli niinku oikeasti, sitä niinku suunnilleen lainehti. Vessapaperirulla on vieläkin täysin litimärkä siitä, kun mä yritin sillä ensimmäiseksi imeä kaikista isoimmat lätäköt pois. Justiinkin tosta kohtaa. Tää nyt on aika friikkiä kyllä, koska opetus on mun mielestä aikamoinen justi se, että älä lähde kotoa pois. Mitä tahansa voi sattua. Joo. Kai mä lähden käymään tossa koputtaa yläkerran ovea, että onks heillä nyt siellä jotain sit ollut. Kello on jo 8:30, että kyllä sinne kehtaa jo varmaan käydä koputtelemassa. Otetaan niin sanottua rohkaisuryyppyä tässä näin. Korjataan vähän sitä kankkusta, mikä nyt tuli tosta eilisestä illasta. Voi hemmetti, vieköön. Mut joo, mä oon täällä nyt ihan oikeesti kuurannut noita lattioita. Tai oikeastaan niinku vaan kuivannut ja mattuja roudannut. Ja siinä on mennyt pari tuntia, koska sitä vettä tosiaan oli ja sitä niinku justiin noita niinku on täällä kattonut seinät kaikki, ettei täällä ole mitään niinku vuotoa ollut. Ja sitten tosiaan niinku vessan katoin kaikki lavuaarit, kaikki mahdolliset, ettei se ole multa. Ja se ei tosiaan ole multa, että ihan ihme. Ilkeä juttu tosiaan joo. Ja tuleeko tosta nyt helvetimoinen remontti sitten, että jos se on tuolla, seinän välissä sitten se kosteus tai se vesi on mennyt sinne, niin joutuuko ne purkaa sen sitten? Kun se on tuommoista puu jotain, mitä nyt liian onkaan. No mitä nyt näissä on tällaisissa eteisissä kerrostaloasunnoissa? Joo, tämmönen mukava yllätys oli tosiaan kotiin tullessa. Mutta hei, yksi hyvä, tämä ei hävinnyt. Semmoinenkin tapa on, että se häviää, kun lähtee kuppilaan. Mutta se oli vielä taskussa. Mutta joo. Ei ihan joka päivä tapahdu tällaista. Hitto, toi matto haisee kyllä nyt. Onkohan se toi? Jompikumpi kuitenkin. Toi muovipohja siellä, kun siellä on sellainen, niin sitten tulee tuon ilkeä haju. Ei se sinänsä paskanen ole, mutta sitten kun se kostuu, niin sitten tulee aina se haju. Jommast kummast näistä. Nyt mä en saa kuivumaan ennen kuin toi on kuiva, niin mä jäsken sitten ton siihen vuorostaan. Ja sitten mä joudun vielä peseen. En tiedä sitten, tosiaan joo. Tuolla on sitten, kun mä itse asiassa melkein kaikki mun pyyhkeet, mitä mulla oli, niin käytin nekin kuivaamiseen ja mä oon vetänyt täällä niinku oli noin johdot, no vieläkin märkiä. Et mulla oli niinku täällä näin, tänne asti oli se vesi tullut. Ja se oli justiin niinku tullut näitä reunoja pitkin. Täältä. Keittiön puolella ei ollut mennyt ollenkaan. Eikä olohuoneen puolella. Luoja kiitos. Ettei ihan niin överiksi on mulla mennyt noin hommat. Joo. Mutta tää seinä tosiaan, tää tuntuu sellaiselta niinku, no ei silleen hirveän pehmeän, tahmeelta tuntuu. Ja mä en sitä tiedä, koska en mä nyt ole tähän ikinä ennen näpelöinyt tätä seinää silleen, että onks tää vaan tää maali sellainen sitten, että se on tommonen tahme. Jotkut maalit meinaa on semmosia, mutta mitä jälkiä ei näy niin kuin sellaisia kosteuden aiheuttamia
raituja enää eikä sellaista, että niinku, en tiedä. Joo. Tämmönen lyhyt periskopepäivitys tulee nyt. Mä nyt nykyään teen tänne periskopeena. Sitten mä saan ne YouTubeen ja niin päin pois, kun se otan sen tallenteelta. Mut tämmönen päivitys tosiaan, juu. Vesivahinko jollakin on nyt käynyt. Mä lähden käymään tuossa yläkerrassa informoimassa tai kysymässä sieltä, että onko tota noin, niin heillä ongelma vai. Tuossa on meidän niinku, toi on ydinkerros tuossa heti, että siellä ei voi enää kukaan muu olla sitten aiheuttaja. Kun varmaankin niiden astianpesukone on sanonut, tai silloin on tullut tunnit täyteen. Niin. Joo, mutta tämmönen. Heippa hei, mukavaa.